Tervetuloa! Minä kerron teille kohta tarinan, joka voisi olla aivan totta, vaikka se sadulta kuulostaakin. Eli nyt mennään metsään sekä kävellen että kuunnellen. Aloitetaan. Olipa taas kerran se päivä, jolloin arvovaltainen metsäntarkastaja Peetu Pöllö saapui katsomaan, onko suomalaisessa metsässä asiat hyvin. Kaikki metsän eläimet ja kasvit olivat tulleet paikalle ja odottivat tarkastuksen aloittamista hipihiljaa. Peetu selasi muistikirjaansa, mutristeli nokkaansa ja kurtisteli kulmaa. Rauduskoivulla olisi vielä yksi asia, mutta ei se uskaltanut itse viitata. Kuusi vanhus tokaisi. Tarkastaja antoi koivulle luvan puhua. Rauduskoivu kiitti ja sanoi. Näin Suomen kansallispuuna haluaisin sanoa, että puut alkavat olla monessa maassa kohtaa sukupuuton partaalla. Entäpä sitten muut kasvit? Teitä on ainakin niin valtavasti, että tehtäviäkin on oltava sen mukaan. Minä puhun kaikkien metsäkasvien puolesta. Kiersi valkokukkainen kielo ja jatkoi. Sillä minä olen niin kaunis, kuin vain kansalliskukka osaa. Suomen metsässä kasvaa valtava määrä erilaisia kasveja. Ja meistä on hyötyä ihan Vaan sittenpä alkoikin kuhina. Tarkastaja halusi kuulla seuraavaksi hyönteisiä. Voi sitä surinaa ja sihinää, kun he yrittivät saada selvää, kuka puhuu heidän kaikkien puolesta. Kuoriaisia on 3687 lajia, verhosia 2500 ja nivelkärsäisiä 1500 lajia. Tarkastajan naama oli mennyt kalpeaksi. Lopeta rakas kimaalainen, minun pääni menee aivan pyörälle. Siis kaikki nämä lajit löytyvät Suomesta. Nyt oli lintujen vuoro. Paikalle olikin lennähtänyt valtavasti eri lajien edustajia. Isoja siipiniekkoja, kuten kotkia, haukkoja ja kurkia, useita eri rastaita, keloihin koloja nakuttavia tikkoja ja punatukkainen palokärki. Pidetään metsistämme huolta. Ihan jokainen. Kaikki puhkesivat valtaviin suosion osoituksiin. Halauksia, siiven ja kädenpuristuksia jaeltiin yli kasvia eläinkunnan. Tarkastaja seurasi tapahtunutta hetkisen. Hänen suupielessään käväisi jokin hymyn tapainen. Sitten hän levitti siipensä ja katosi horisonttiin yhtä yllättäen kuin oli saapunutkin. Siihen loppui tämänkertainen tarkastus. Mutta näitä tulee vielä useita, ja jatkossakin metsien tulisi voida yhtä hyvin. Ja niin loppuu myös tämä yhteinen metsämatkamme. Kiitos kun tulitte kaverikseni. Muistakaa käydä metsissä, kuuntelemassa hiljaisuutta, nuuskimassa raikasta ilmaa ja katsomassa luonnon kauneutta. Hyvää ja turvallista kotimatkaa teille kaikille.